suomalaiset energiayhtiöt on perinteisesti tehnyt hyvää yhteistyötä teollisuuden kanssa. Jatkossa me tarvitaan hirveän paljon lisää innovatiivisuutta siihen, että miten me asiakkaiden kanssa laajemmin tehdään yhteistyötä, ja meillä on paljon opittavaa näiden palvelutuotteiden ja digitalisaation kehittämisessä. Miten tätä voisi kiihdyttää, on ilman muuta se, että lisätään yhteistyötä. Pidän myös hyvin tärkeänä sitä, että valtio huolehtii siitä, että meillä tutkimuskehitysrahoitus on runsasta ja suuntautuu nimenomaan tällaisille aloille, missä on iso murros käynnissä.